Shout to Dallas. Kiitos! No, nostetaan taas malja sitten. Kuka, jumalauta, mä ois kerinny avaan mun vesipulloon, että täällä on juomat saatana tyhjä. Hei, täällä on vielä yksi. Janne. Noora, noniin. Sä sut on me vielä. Hei, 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 hei! Sä olin 3 sekunnin säännöllä. Otetaan iso käsi Jannelle vielä kerran. Pitäisikö mä odotan, että täällä ollaan valmiita. Annetaan Gini vähän imeltyä lisää. Mä haluaisin hirveästi tutustua lisää Laukaan ihmisiin. Ootteko te täällä vielä paikalla? Kuka on ensimmäistä kertaa kuuntelemassa Battle Beastia tänään? Kuka on ensimmäistä kertaa, mutta ei viimeistä kertaa? Ihanaa. Samat kädet nousivat. Hei, kiitos teille hienot ihmiset, kun olette paikalla ja nyt mennään seuraavan kappalaiseen. Se on Russian Roulette! Just me and my mind.
kiitos tästä upeasta vastaanotosta. On aivan saatana hauska olla täällä tänään. Tosiaan, siitä taitaa olla mitä 6, 7, 8 vuotta, kun ollaan viimeksi täällä soitettu. Se on aivan liian pitkä aika. Se aika, kun me ollaan tässä vietetty viimeiset pari vuotta koronakaranteenissa, niin ei olla aivan pelkästään levetty laakereillamme. Vaan tässä alkuvuodesta julkaistiin uusi levy, joka kantaa nimeä The Circus of Doom. Nyt seuraa.